Hei, kiva nähdä. Kiva nähdä. Kiitos samoin. Kiva, kun tuli messiin tähän podcastiin. Laitan sulle nyt Mikki mukaan. Ja... Joo, tämän päivän agendana on lähteä vähän kuvaa streettiin. Ja vedetään sellaisella samalla setillä, mitä me ollaan vedetty aikaisemminkin yhdessä. Ja puhutaan niitä ja näitä. Mä en tiedä, onko sulle tuttu tää filmi 800? Ei oo toi. Joo, siis toi 100 on tuttu, joo, sitä mä niin, tästä tuli niinku 800. Mä otin tän nyt testiin tälle päivälle. Mä en tiedä, onko tää niinku uhka vai mahdollisuus. Tämä on hyvä mahdollisuus. Katsotaan, mitä tää tuo. Mitä sulla oli tänään? Mulla on valmiin kamerassa Cinestill 800. Ja sitten täällä on vielä toinen, koska tää on jo melkein ammuttu loppuun. Niin Okei. jos saas, pitää vaihtaa. No niin. Tää on mun. Jes. Ei muuta kuin lähdetään vaan Joo. Dallasiin. Mikä kamera sulla olikaan? Mulla on tänään tää Yashica T3D. Joo. Eiks äijä ollut sama? Mulla on se... Joo, se T3, se Super. Niin, Joo. okei. Mut mä oon kyllä monta rullaa kuvannut sillä. Okei. Niin sä puhuit siitä joskus, että se tuntuu vähän lelulta. Se tuntuu vähän muoviselta. Joo. Tai silleen... aina kun mä kuvaan sille, niin musta tuntuu, että mä en kuvaa. Tai silleen, se tuntuu, että se on niinku... Että tuleeko sieltä mitään silleen... Mikä kamera sulla on itellä? Mulla on tää Canon AE1. Tää on mun luottovalinta. Mä tykkään vähän painavimmista kameroista. Jotenkin pysyy vakaammin kädessä ja silleen on semmonen hyvä metallinen tunne. Äsken näkyi vielä taivas silleen siisti sinisen, niin se saattaisi näkyä tässä vielä. Hetke. Ainakin filmillä se näkyy paremmin kuin silmin nyt. Totta. Mistä sä oot, Mete, kiitollinen? Kiitollinen? Joo, mistä sä oot kiitollinen heti tänään? syvään päätyy. Mistä sä oot kiitollinen tänään? Tänään? Niin, Siis tänään mä sanoin jotenkin niinku aikaisemmin, että mä oon kiitollinen siitä, kun tänään paistaa aurinkoa. Pitkästä aikaa. Joo, se tuntuu hyvältä. Koska ei ole näkynyt aurinkoa vähän aikaa. Mut siis toisaalta, kun eihän mun niinku valokuvissa näe aurinkoa silleen yleensä. Mut niin. mä tykkään auringosta silleen ite niinku, Joo. silleen, niinku energiaa lähteen kirjaimellisesti. Niin. Siitä mä oon kiitollinen. Se tekee hyvää. Sen pienet asiat, niinku auringonpaiste, Niin. sitten vaikka aamukahvia, silleen tuntuu vaan, että niinku kaikki menee nappiin. Siinä oli klassikko. Mä tykkään paljon katulampuista. Joo, mä oon huomannut. Niin. Mistä sä oot kiitollinen? Mistä mä oon kiitollinen? Mun tekis mieli sanoa, niin kun, tiedätkö, mä oon kiitollinen mun perheestä, mutta mä vastaan sen aika usein. Mä oon kiitollinen itse siitä, että mulla on niin kun, mahdollisuus tehdä töitä. Se on hyvä. Ja itse asiassa sellaisia töitä, mitä mä haluan tehdä. Niin. Niin jotenkin siitä mä oon erityisen kiitollinen. Se on hyvä. Kiitollinen. Mikä on sun mukavin työjuttu nyt? Mitä? Mikä on sun mukavin niin työjuttu nyt viime aikoina? Mun mukavin työjuttu nyt on niinku, mä valokuvaan ja sitten mä oon päivätöissä tuolla niinku nuorisopalveluilla, niin kyllä mä sanoisin, että tällä hetkellä mun mukavin työjuttu on nyt tuolla nuorisopalveluilla, että pystyy tekemään nuorten kanssa erilaisia mediaprokkiksia. Niin se on ollut kyllä tosi jees. Ja jotenkin niinku erityisen tärkeä ja erityisen kiitollinen siitä, että sen lisäksi on pystynyt tekemään niinku muita hommia. Niin. Ja kaikki tilanteet ja kaikki tällaista on mahdollistanut, mutta että sen takia on tosi kiitollinen mun perheelle siitä, että ilman mun perhettä, ilman mun vaimoa, niin mitään noista ei sillä oikeastaan olisi niinku tapahtunut. Niin. Milloin sä löysit valokuvauksen ja tällaisen niinku, tämän nykyisen tyylin? No, nykyinen tyyli on tavallaan, mitäkään siitä joku 7-8 vuotta silleen. Mut sit silleen, että se on niinku pidempi niinku
pidempi kaava tavallaan. Tai kun mä muistan, kun mä olin pieni. Ja mä kuvasin silloin myös niin kuin meidän perheen filmikameralla. Mutta se oli niin kuin yhteinen kamera, niin silloin otettiin kaikki lommakuvat ja muut. Joo. Mutta sitten se unohti moneksi vuodeksi jokin pöytälaatikkoa. Niin. Ja sitten mä yhtäkkiä löysin sen uudestaan. Mä ajattelin, että ei vitsi, että tää on se kamera, millä mä otin silleen kuvia joskus pienen. Sitten mä kuvasin sillä muutama rulla. Sitten mä ajattelin, että ei vitsi, että tää niinku pitää niinku vielä paremmin jotenkin. Vielä parempi kamera pitää se käyttää, että voi oikeasti keksiä kaikkea niinku vähän enemmän kuvattavaa. Niin. Niin sit siitä silleen... Muistatko vielä, mikä kamera se oli? Mulla on se vieläkin. Oikeesti? Joo, mä en muista mikä se oli se malli. Mutta se on semmonen ysäri, semmonen lommakamera. Vähän siisti toi. Ja sit mä oon kuvannut niinku digitaalisen siinä välissä. Joo. Mut sit se ei vaan... En natsannut. Se ei vaan tuntunut miltään. Ja sit kun pystyy ottaa niinku 1000 kuvaa samasta asiasta, niin se ei sovi mulle, koska... Siis mä oon silleen, siellä on liikaa vaihtoehtoja. Niin, kyllä. Mä tykkään filmistä siitä, että voi rajata asioita. Et jos mä otan vaikka tästä kuvaa, niin mä otan sen niinku yhden kuvan ja sit mä mietin oikeesti, miten mä otan sen. Mut miten sitten sä oot kuvannut pienenä, missä vaiheessa niin löysit sen uudestaan jotenkin sen kipinä? Se oli aina siellä. Mä kuvasin niinku digitaalisen siinä välissä. Ja mä oon aina kuvannut jollain niinku kameralla. Mut sit se on nyt vaan niinku ollut periaatteessa filmiä vaan sen jälkeen. Se on niinku... Kyllä mä jossain vaiheessa haluaisin kokeilla jotain just niinku joku Fujifilmi, joku digitaalinen. Okei. Koska niin, pääsee niin lähelle filmiä. Joo, okei. Että siinä on joku mahdollisuus. Kyllä se houkuttelee kans sillä. Mä ajattelin jotenkin sitä, että sä et ikinä niinku ei se on niin. Filmistä. No vaan periaatteessa työkaluja sillä. Niin. Mut nyt kun on kuvannut paljon filmiä, niin sit taas osais ehkä kuvata digitaalisenkin, se on silleen, tiedätkö, vähän hillitymmin. Tai niin. silleen, että miettii oikeasti mitä kuvaa. Missä vaiheessa niin rupesit julkaisemaan sun kuvia? Niinku Instagramissa? Ton tilin mä tein niinku... mitä mä tein se? 2020. Joo. Mut sitä mä pistin, mulle toinen tili. Mut se oli semmonen IG-tili, mikä on perustettu silloin, kun IG on ilmestynyt. Joo. Ja sit siellä oli kaikkea, tiedätkö, sekalaisia kuvia. Mä aloin sinnekin laittaa noita silleen ihan niinku valokuvia, mitä mä oon silleen ottanut. Niin mä aloin pistää niitä sinne myös. Mut ne ei saanut siellä silleen niinku huomioon. Joo. Sitten mä olin silleen, että ei vitsi, että mun on pakko tehdä näillä oma juttu kanssa. Muuten nää menee ihan hukkaan. Joo. Sitten mä olin vaan silleen, että mä mietin sikakaan, että pitäisikö vaan tehdä toinen tili. Niin. Ja sitten kun mä tein sen, niin sit se oli silleen, että mä en olisi pitänyt tehdä aikaisemmin jotain. Niin, okei. Aikoin sitten. No, mitä vuotta niinku puhutaan? No tän tilin, Terminator-tilin mä tein 2020. Silleen. Joo. Elikkä se toinen tili oli jostain 2011 asti. Joo. No mitä se niinku periaatteessa kuvien niinku julkaisu merkkaa sulle? No se niinku tavallaan mä palaan samaan hetkeen, kun mä oon ottanut ne kuvat. Niin. Se fiilis tavallaan. Ja sit mä haluan jakaa sen muille sillä, että tavallaan se on niinku, että miten mä näen maailmaa. Niin. Ja jos mä pääsen näyttää sen muille, mun mielestä se on vaan siistiä. Mut teet sä niinku sit valokuvassa itsestä niinku takia vai niinku? Joo, itteni takia. Kyllä mä siis, koska mä oon postannut, tai siis silleen, ottanut samanlaisia kuvia silloin, kun mä en ole laittanut mihinkään myöskään. Joo. Niin tavallaan, joskus mä mietin, että olisi kiva, kun olisi semmoinen palvelu, missä olisi niinku, tai sovellus, mihin voisi laittaa kuvia ja kaikkea ilman, että siellä olisi mitään tykkäyksiä tai mitään. Silloin se olisi kaikista aidoin mun mielestä, koska silloin sä et niinku yhtään miettisi, että tavallaan, miten paljon tää saa huomioon. Vähän niin kuin joku tekisi himaa silleen vihkaa tai kuvakollaasia. Joo. Ja sit se vaan kattelisi sitä. Niin, jotain päiväkirjaa. Niin, just silleen. Mutta onhan se niinku kieltämättä, onhan se niinku siis sillain siistiä, että sä laitat kuvia ja sit ihmiset niinku reagoi niihin. Ja tiedätkö, mulle on tosi tärkeää aina kirjoittaa joku ajatus sinne niin ja
Niin. Ja onhan se niinku tosi siistiä, että jengi kirjoittaa vaikka hei vitsit vähän niinku jotenkin kosketti toi kirjoitus omia ajatuksia. Niin onhan se siistiä, että joku muukin saa Niin. siitä kuvasta jotain sitä samaa, mitä itsekin saa. Että pystyy Niin, niinku totta. sitä kautta jotenkin kokea sitä. Niinku. Niin. Se on kyllä totta. Mutta toisaalta mä kanssa on silleen, ne hetket kun mä oon kuvaamassa ulkon ja mä näen sen tilanteen ja Ne. mä otan kuvan. Jos mä saan siinä sen, tiedätkö, se fiilis, että ei vitsi, tästä tulee hyvä kuva. Niin periaatteessa mä saan sen jo palkinnon, tai siis semmoisen se hyvä olon siinä. Niin, kyllä. Kun mä oon jossain, tiedätkö, sateisen yön yksin jossain Jep. teollisuusalueessa, mä mietin, että tää on niinku... Sitten kun mä painan sitä niinku laukasin, tai mä oon silleen, että ei vitsi, että tää oli... Tästä tulee niin hyvä vaan. Ja silleen, mä saan siitä sen hyvä olo. Onko ollut ikinä mitään aikakausia, milloin sulla on ollut vähän sellainen ähky? Että... No siis mä tiedän ton silleen, mitä se tarkoittaa, mutta mulla ei niinku omaa kohdalla osunut sitä. Niin. Ja silleen, kun osaa miettiä vaan sen silleen, että se on vaan näyttö. Se on Niin. niinku, Niin. se on vaan laite. Että se on silleen, että jos on niinku mun hallinnassa, että mä voin laittaa sinne just mitä mä haluan Niin. ja mitä mä en halua, niin Oliko tossa jotenkin... Tuleeko sulla niinku sit jotenkin postauksissa, että tykkäät jostain kuvasta tosi paljon ja sit se ei saakaan niin paljon huomioon, mitä sä niinku olisit halunnut, niin tuleeko sulla... kyllähän se väliin menee silleen, mutta sit kun... En mä tiedä. Joskus mä mietin sitä, mutta en mä silleen enää. Jaa. Koska se on niinku, en mä tiedä. Siinä vaiheessa kun tajuu se, että sä oot niinku kaikki sun omassa hallinnassa ja Niin. sä voit laittaa sinne vaikka joka päivä jotain ja sit pitää kuukauden taukoa ja niin. No, mitä niinku, sit mua kiinnostaa ehkä eniten se, että sulla on niinku tosi semmonen nostalginen fiilis. Sä käytät sun musat, sä jotenkin mietit tosi tarkkaan ne sun musat ja Joo. jotenkin sellainen niinku, tosi siisti vibe. Sitten sä niinku pidät sen, niinku, että saattaa jollekin muille näyttää, niinku, että postaukset on samannäköisiä, mutta sitten kuitenkin niissä on aina jotenkin semmoinen sun käden jälki. Joo, kiitos. Joo, Ja toi on aina paras palaute. niin, siis ja sen niinku huomaa jotenkin, että sä niinku mietit tosi niinku paljon, vaikka se saattaa tuntua siltä, että sä et mieti, sä vaan räpsäset, mutta sulla on kuitenkin aina joku ajatus siellä Joo. takana, kun sä otat kuvan. Mitä se niinku kertoo susta? Mitä sä haluat niinku kertoa sillä? Mitä Se sä on haluat just se mun tapa tavallaan, miten mä havainnoin maailmaan silleen. Ja iso inspiraatio mulla on nämä elokuvat. Ja ehkä sitä kautta tulee just se musiikki ja kuvan yhdistäminen eniten. Joo. Silleen, mä tykkään nähdä niinku ihan perusarkea silleen, tavallaan vähän niinku elokuvan. Niinku just se, sun oma kotikaupunki voi tietty aikaa päivässä näyttää ihan erilaiset kuin toiseen aikaan. Ja sit, niinku, jotenkin saada se fiilis silleen kuvaa ja kuvakokoelmia ennen muuta. Se on semmonen tavallaan just se, että pystyy jatkaa sitä omaa tyyliä periaatteessa missä vaan on. Niin se on semmonen ehkä isoin tavoite valokuvauksessa. Mutta onko se joku sellainen syvällisempi niinku viesti siinä jotenkin, niinku, että niinku sä ilmaiset itsesi niinku taiteilijana ja näin, niin mitä se eroaa vaikka niinku arkimetestä? Sellaisesta niinku... Miten Se on sun, hyvä kysymys. niin, mitä sun kaverit näkee sut tai sun tiedä. kumppania tai perhe näkee Mä sut? en tiedä eroako se oikeastaan. Tai silleen, on sika moni niinku kavereita, jotka aina pistää vaikka viestiä tai sanoo, että ne näki jonkun jutun. Niin. Ja sitten on silleen, niinku, että Meteosat on tästä kuva. Tai silleen joku semmonen. Niin mun mielestä se on hauskaa, niinku, että mä oon pystynyt välittämään se viesti niin hyvin, että ihmiset näkee juttuja kanssa silleen. Niin. Ja mun mielestä se on aina hauska kuulla. Niin. Vähän sama kuin jengi lähettelee mulle tuolikuvia. Niin, mäkin aina välillä lähettelen. Mutta joo, eikö semmonen... No just se nostalgia, se on mun mielestä. Jos sen saa välitettyä. Ja mun mielestä se on aina. Sä oot silleen, en mä tiedä, monesti kun näkee sun postauksia, melkein odottaakin sun postauksia. Joo, kiitos. Odottaakin sun postauksia, että vitsi, että sulle ei ole tullut pitkästä aikaa mitään postausta. Niin, kiitos, joo, se aina. Siinä tulee just se mitä mä tykkään sellainen, että postaa silloin, kun oikeasti joku semmonen, se on se fiilis. Joo, okei.
No silloin kun ehkä mä aloitin niinku postailemaan silloin Niin, tuolle tilille, niin sit väliin tuli silleen vaan, että oli niinku pakko laittaa jotain, että pitää postaa. niin. Nyt on silleen enemmän, että mä postaan silloin, kun mulla on se tietty fiilis. Jos mä oon vaikka inspiroitunut jostain elokuvasta tai musiikista tai jostain, ja sit mä oon niinku siinä semmosessa, Jones. joo, just semmonen flow-tila. Mä oon silleen, että mun on pakko luoda tästä nyt jotain. Tässä on semmonen näkymä, mistä mä tykkään aina. Mikä tässä näkymässä on? Niinku? Katulamppu, sit yksi auto, paljon tyhjää tilaa. Mutta onko joku väli, mikä auto? Ei sillä oikeastaan oo, koska se on aina se ajan kuva tavallaan. Niin. Kyllä se voi olla, jos se olisi joku vanhempi auto, että se olisi niinku Niin, enemmän. mitä vanhempista parempi. Mutta sitten kun mä mietin, että toikin auto tulee olemaan joskus 20 vuoden päästä tietyn näköinen, niin se on silleen... Siinä tulee just se nostalgia kanssa, että joskus... Äijä on kyllä vitu niin. Wow. Mutta tuosta nostalgiasta vielä sen verran, että onko valokuvaus niin sun ainoa tällainen NS-taiteen muoto? On se tällä hetkellä, mutta oon mä kans maalannut paljon. Sä oot maalannut, mitä Joo. mitä kaikkea muut sä oot tehnyt? En mä tiedä, oikeastaan ne niin kuvaaminen ja maalaaminen. Mitäs videot? Sä oot tehnyt myös jotain niin joo, videoitakin. Joo, no mä luen kans siihen niin kuvaamiseen ja tavallaan, että ne kuuluu kans sinne mun tilille. Joo. Mikäköhän reitti olisi nyt hyvä? No veikkaan, jos me halutaan mennä vähän tonne kaupunkiin päin. Kaupunkiin päin vois silleen natsaa. Tässä on aika kova. Paitsi jos toi olisi tyhjä toi halli, niin siellä No joo, olisi hyvät valot. no se olisi kova. Sinistit valot. Se olisi kyllä kova. Mut joo, videot myös. Sillä. Niin, sä oot maalannut ja sit oot tehnyt videoita, niin onko sulla niinku samanlainen tämmönen workflow niissä vai? Siis maalaamisessa on just se on semmoista niinku pitkäjänteisempää. Että tavallaan, että sä maalaat vaikka... Joskus mä maalasin silleen pitkällä yöhön. Joo. Ja sit siinä pääsee just semmoiseen flow-tilaan. Niin se on kans makea fiilis. Mut se on sit ihan erilaista kuin kuvaaminen itelle tavallaan. Tukeeks ne toisiin? No kyllä silleen. Kuvaaminen on vaan silleen erilaista, että sä voit tehdä sitä. Sitä mä teen niinku kodin ulkopuolella. Mut sit maalaaminen on semmoinen, mitä voi tehdä koton silleen ja uppoutua siihen. Molemmat on kyllä semmosia ihan omia tapoja havainnoida maailmaa. Mä itse asiassa tykkään tästä. Ihan sikana. Toi. Kyllä makea. Mietin just tomaa. Kummatkin on vähän erilaisia, mutta sitten kuitenkin niinku huomaat sä jotain, että esimerkiksi käytät maaleissa vähän samanlaista sävymaailmaa ja Ei niissä oikeasti. Kyllä siis nyt kun mä mietin sitä, niin olisi kyllä makea kokeilla niinku, tavallaan maalata niitä niinku valokuvia tai siis silleen saman tyylistä. Mut joo, aina tykännyt silleen ilmaista itteni jollain tavalla. joo. Näkyykö niinku nostalgisuus myös sun maalauksissa? Niin mä en tiedä näkyykö se niissä. Mun pitää näyttää jotain joskus. Onko sä näyttänyt joskus mitään? Ei, et se ole kyllä oo. Pitää näyttää joskus. Niissä on tosi paljon just silleen kasvoja ja silleen silmiä ja kaikkea. Okei. Sä oot kuvannut nyt ainakin sellainen 7-8 vuotta aktiivisesti. Joo. Oot sä niinku ajatellut, että se on niinku, en mä tiedä, teet sä sillä jotain rahaa, uraa? No ei tällä hetkellä, mutta toivottavasti jossain vaiheessa silleen. Niin Kyllä se olisi kiva silleen, jos sillä voisi tehdä niinku... Elantoa. Joo, koska kyllä mä silleen, jos mä voisin olla kamera käytössä 24/7, kyllä mä olisin silleen. Tossa kun olisi yksi tuoli. Niin. Jep, se olisi kyllä. Mutta oot sä sit niinku myynyt sun kuvia tai osallistunut? Muutamia, joo. Oon mä silleen niinku... tehnyt noita semmosia vähän isompia kuvia noista ja sit on saanut... Tai jos mä saan niinku tilauksia tavallaan, että joku on halunnut, niin sit mä oon silleen hoitanut sen. Niin, eli sä oot niinku, joku on laittanut DM-viestiä. Joo. Monta sellaista sä oot niinku sit tehnyt, puhutaanko? Ei niitä oo silleen mitään älytön määrä. Alle 10. Okei.
Mut kyllä mä oon miettinyt sitä, että pistää niinku jonkun printtikaavan pystyyn ja kyllä se olisi silleen... Joku päivä olisi kiva tehdä joku kirjakin tavallaan omista kuvista. No, sinä. Joo. Tai sitten ihan semmonen kunnon kirja. Kun alkaa olla niin paljon niinku materiaalia. Niin, kyllä. Tai periaatteessa semmoista materiaalia, missä on sama teema. Niin sit tulisi silleen... Sulla on aika paljon kuvia Helsingistä. Joo. On myös muualtakin tosi. Mutta silleen, että sä kerrot aika paljon sellaista helsinkiläistä mielenmaisemaa ja yöaikaa. Joo. Niin haluatko siitä kertoa vähän? No yö on semmoinen iso inspiraatio. Joo. Se on niinku loputon inspiraation lähde. Tavallaan. En mä tiedä, mun mielestä kaikki näyttää vaan niin paljon makeammalta yöllä. Se omaa silmää. Niin mun mielestä on kiva, kun pystyy rajaa omaa työt silleen, että... Joo. Koska muuten mä olisin ihan sekaisin koko ajan kamerakaan. Nyt on pakko, nyt on täydellinen valo ulkona, niin juoksisin tuolla. Ehtis tekee mitään muuta. Mut sit kun on niinku, tiedätkö, yö on vaan kerran päivässä, niin jos sä pystyt silleen vähän niinku rajaamaan omaa juttua. Mä kuitenkin tykkään enemmän silleen yöllä otetusta kuvista ite. Niin. Sit se on jäänyt semmoiseksi teemaksi. Mitäs Helsinki? No se tulee siitä, kun on syntynyt ja kasvanut täällä niin, ja elää täällä. Niin se on silleen, mä tykkään ottaa kuvia silleen just niissä paikoissa, missä liikkuu itse. Niin. Koska silloin ne tuntee niin hyvin ja sit sä näet kaikki paikat monesta eri kuvakulmasta. Ja... Kun mulla on silleen jotenkin, että mä tykkään kans yöllisestä kuvaamisesta ja Helsingistä tosi paljon. Yöllinen kuvaus on mulle tullut nyt jotenkin paljon konkreettisemmaksi, kun mä oon miettinyt siis sitä kulmaa, että Suomessa tää kaamosaika, Niin. tää on ihan hito pitkä. Ja suomalaisethan niin voi tosi huonosti sen takia, koska meillä puuttuu valo. Niin. Ja siis sillä ja sit mä mietin niin sitä, että sen sijaan emme vellottaisi jotenkin tässä pahassa olossa, niin pystyttäisikö me löytää joku uusi kulma siihen niin yölliseen. Niin. Et se yöhän on itse asiassa meidän juttu. Niin, se ja on. me nähdään eri asioita eri valossa yöllä. Jos me pystyttäisiin kohtaamaan se yö, niin silloinhan me oltaisiin jotenkin voittamattomia. Niin. Siis tietyllä tavalla. Ja sitten Helsinki on jotenkin sillä, että Helsinki on niin pieni ja Suomi on niin pieni koko maailman kartalla, että olisi siistiä just näyttää tätä Helsinkiä jengille, että tästä tulisi vaikka uusi Berliini. Vähän niin kuin sillä lailla, että jengi haluaisi tulla tänne kuvaamaan. Mitä vitsi, tuolla on noin paljon tollasia ja tällaisia juttuja. Niin sitten jotenkin haluaisin näyttää. Se on kyllä hyvä. Kyllä se on siis niinku... hauska, miten paljon tulee esim. Viestejä, kommentteja niin muilta kuvailta ympäri maailmaa, että hei, mun on pakko päästä Helsinkiin kuvaamaan, kun silleen, jos näkee kaikkia yökuvia täältä. Ja... Se on siistiä. Voitaisiin odottaa sporaa, jos tulisi tosi sieltä toiseen suuntaan. Punaiset taustat. Mut hei, oot sä päässyt ulkomaille kuvaamaan ja oot varmaan... Oon mä jonkun verran. Mut silleen... Missä kaikkialla sä oot käynyt kuvaamassa? No siis mä en muista, koska mulla on ne kamera mukaan, niin kaikki paikat, missä mä oon käynyt, niin mä oon jotain kuvia ottanut. Mutta... Oot sä sopinut mitään treffejä siellä tai sillä että laittanut jollekin paikalliselle katukuvaajalle? En mä oo vielä itse asiassa. Jos tulee joku seuraava matka, niin vois kyllä laittaa. Mut sit on mun niinku... Jos on tullut jotain tuttuja Helsinkiin, ketkä tuntee niinku IG:n kautta kuvaajia, niin aika moni on pistänyt silleen viestiä. Niin mä oon näyttänyt paikkaa ja tuolla on kiva. Sitten näkee taas itse silleen uudella tavalla oman kaupungin. Aina kun esittelee niitä muille. Niin miltä se tuntuu? No, se on kyllä hauskaa. Se on silleen, tukee luovuutta silleen, kun näkee taas oman kaupungin silleen, vähän niinku turistisilmin silleen. Onko sulla niinku paljonkin ihmisiä, ketkä on laittanut sulle viestiä? Mä muistan ainakin silloin, just kun itse aloitti kuvaamisen, nikkasin niin paljon sun kuvista ja sit jotenkin niinku halunnut tehdä. Voidaan jatkaa, ehkä se ei tule. Niin tykkäsin niin paljon sun kuvista ja sit jotenkin halusin tehdä Instagramissa semmoisen oikeesti niinku sellaisen sosiaalisen paikan. Niin. Ja nyt on uuden tilin myötä justiinsa, että ei halua niinku sellaista pinnallista ja sellaista toksista, vaan niinku enemmänkin semmonen
Että oikeasti siellä olisi paikka, missä niinku voi konnektoida ja jotenkin luoda yhteisöä ja niinku ystäviä ja kavereita. Niin mä laitan sulle viestiä, että hei, että joku päivä olisi kiva lähteä äijän kanssa kuvaa. Sitten jotenkin en mä tiedä mitä mä ajattelin, mutta sitten en mä ajatellut, että sä vastaisit mulle tai niin yleisesti, jos sä mietit sille, että sä laitat jollekin randomille viestiä, hei voit sä lähteä kuvaan. Siellä en mä tiedä. Niin sit sä jotenkin laitat, joo vois lähteä ja sit me sovittiin aika nopeasti treffitkin ja lähdettiin kuvaan. Ja sit se oli jo super siistiä. Sit se niinku motivoi tosi paljon niinku silleen, että niinku madalsi kynnystä laittaa myös muille kuvaajille. Niin haluatko kertoa siitä? Laittaako sulle paljon viestiä? Lähdetkö paljon kuvailemaan? Mitä niinku yhteisö merkkaa sulle? Ja... Tuosta mä jäin miettimään yhtä kohtaa, kun sä sanoit, niin pakko sanoa tuosta, että just niinku kuvaamisen kautta tuli semmoinen yhteisö, niin se on mun mielestä tosi semmoinen positiivinen, mä tykkään siitä. Niin. Silleen, kun kaikki valokuvat tukee toisiinsa. Niin. Just toi, niinku meilläkin on paljon yhteisiä tuttuja niin Instagramissa ja sit silleen kaikki silleen tukee toisiinsa, niin se on siisti, kun näkee silleen niinku sosiaalisen median positiivisen puolen. Se liittyy niin paljon huonoja juttuja. Niin, se on kyllä. Sitten kun on löytänyt sen hyvän puolen, niin se on silleen tosi kiva nähdä semmoinen. Joo. Niin ja sit aina just silleen... Mut niinku, lähdet sä niinku kaikki, jotka kuvaa, ketkä laittaa sulle viestiä? No siinä tulee jo niinku silleen aika. Niin, kyllä. Tulee vastaan, mutta silleen just silleen, no jos on jutellut niinku jonkun aikaa, niin onhan se silleen paljon luontevampaa lähteä kuin silleen, että niinku lähtee ihan puskista asti, että lähtee kuvaa, kun ei sitä tunne. Niin. Mut jos silleen on vaihtanut kuulumisia, puhunut valokuvaamisessa ja sitten on vaikka semmonen joku yhteinen juttu, niin silleen tosi hauska mennä. Niin. Sieltä tulee nyt ratikkoja. Jep. Mietin toi Alepa ja Mä oon ratikka. koittanut rajoittaa mun ratikkakuvia, kun mulla on nyt ihan sika. Niin. Mä oon kokeillut rajoittaa mun tuolikuvia. Mut onhan toi ratikka niinku yksi semmonen tiedätkö, Helsingin kuva, metro ja ratikka, vihreä ratikka ja oranssi metro, niin onhan se niinku silleen, sitä haluaa niinku silleen näyttää niinku muille. Ja nyt kannattaa muuten ottaa mahdollisimman paljon kuvia vanhoista metroista, koska ne Kyllä. lähtee pois. Niin, kyllä. Kaikki uudistuu ja jotenkin toi oli siisti ajatus, kun sanot, että siitä Mersusta, Niin. että 20 vuoden päästä oikein niin näyttää erilaista. erilaista. Koska mä mietin ihan sikamelta, ei itse mun pakko saada vaatia, että tietynlaisia autoja, mutta Niin. silloin mä miettii sitä, kun miettii kuvaamista pitkäjänteisesti, niin kaikki mitä me kuvataan on tavallaan sen ajan niin kuin ilmiö. Niin, kyllä. Ja sitten se muuttuu just ajan kanssa. Kyllä. Pitäisikö mennä tonne jotenkin? Mennään vaan. Tosta Toi. Tässäkin on siisti. Noin. Nyt mä oon koittanut kuvata sillä aina, että on vähän niinku jo ihan niinku pimeä taivas, että on vähän semmoista sinistä vielä. Just niinku sininen hetki. Joo. Mutta se näyttää niin kivalta, kun kuvaa 800 T. Niin vähän punaista, vähän sinistä. Tää on klassinen. Oh. Sä kuvat paljon katuja, niin kuvat sä sit ihmisiä ollenkaan? No siis, kyllä mä oon niitäkin kuvannut. Oon mä tehnyt muutaman semmosen mun on silleen vähän niinku tilausjuttuja. Niin. Mut sit silleen, jos mä kuvaan ihmistä, niin mä haluan, että mulla on joku semmonen tavallaan joku yhteys siinä, ettei ihan niinku satunnainen. Niin, et se ei oo niinku pelkkä keikka. Niin. Tai siis silleen, voi olla sekin, mut silleen vähän niinku tuntee ja sit mä saan vähän ohjata ja... Niin. Mut silleen ihan tuntemattomiin kadulle mä oon silleen... Niin, joo. Mut sit kyllä niinku portretti olisi kiva ottaa joskus silleen omalla tyylillä. Vähän niinku yhdistää. Olisiko se niinku tää jotenkin striitti ja yöllinen kuvaus? Joo, kyllä siis mä oon miettinyt, että siinäkin olisi semmonen oma semmonen
oman teemansa siihen hyvin yhdistynyt. Tässä on makeet nää. Oh. Kato nyt tänne tää linssi läpi. Tää on niin kylmä, mun aivot ihan jäis. Onko sormet jäässä? Ei oo. No niin sit voi kuvata vielä. No voi. Mulla on... Mä muuten just tajusin tänään. Käynyt sun kai varmaan 4 kertaa kuvaa kesää lukuun ottamatta. Joka kerta... Onko tässä muuten se yksi paikka, jos mennään tänne päin, sopiiko? Joo. Joka kerta kun me ollaan kuvattu sunkaan, niin on ollut ihan jäätävän kylmä. Tää on kyllä. Silloin oli kyllä kiva silloin kesä, kun käytiin ajelemaan. Joo, se oli kyllä siistiä. Se oli kuin kesä yksi siistimmistä Niin oli. hetkistä. Siinä oli kunnon semmonen. Kesästä, jos mä tykkään tästä, niinku, no aina semmonen kunnon seikkailu. Löytää aina uusia paikkoja. Talvella on vähän vaikea, koska on niin kylmä, niin sun eteen vielä lähtee ihan, Joo. ihan jotenkin keskelle ei mitään. Jep. Kyllä tuossa oli ennen kuin nämä pakkaset alkoi, niin oli itsellä ainakin silleen, että vitsi, tää on siistiä. Mä kuvasin ihan sikana. Niin. Tossa niinku sadeaikoina ja öisin ja jotenkin tuntui tosi siistiltä. Niin. Heti kun nämä pakkaset alkoi, sitten on silleen, että vitsi, en mä jaksa lähteä. Hirveästi Oletko sä kuvailla. vielä kuvannut silleen tosi aikaisin aamulla? Mä muistan, kun yhdessä vaiheessa kuvasit silleen, Joo. sulla oli makea, niin vuokki näytti ihan Joo. dystopialta aina. No kun ei ollut enää niin sellaisia, se tarvii aina sen sumun, Niin. se aamunen sumu. Niin sit se näyttää niinku jo supersiistiltä, Niin, mutta totta. nyt ei ollut silleen hirveästi sellaisia sumuisia aamuja. Niin. Joo, mulla on siis silleen, mä herään 5 ja 6 välissä, melkein joka päivä. Joo. Sitten mulla on se oma hetki siinä ja yleensä mä lähden kuvailemaan tai teen jotain, käyn lenkillä tai Joo. vastaavaa. Mä oon nyt silleen kuvannut itse asiassa tosi vähän aamuisin, että mä oon sitten urheillut. Mä oon yrittänyt yhdistää niin, mutta siitä ei oikein tuu mitään. Joo. Että sä käyt juoksemassa, sulla on kamera kädessä ja sit sä haluat pysähtyä joka Niin, paikkaan. Ja sit se on silleen, kummatkin asiat kärsii. Juoksemisesta ei tuu mitään ja kuvaamisesta ei tuu mitään. Se mä oon päättänyt, että jompikumpi. Se ei oo win-win. Ei oo. Niin just vastaavasta. Joo. Joo, siisti tunnelma. Oh. Siellä on myös varmaan lämmin. Niin mun mielestä tässä on kulman takaa se yksi bilissali. Niin siinä on se siisti tää. kohti. Okei, toi ravintola. Ota kuva. Mä oon lampun kyllä mukaan. Monta kuvaa täällä ei ole enää. Niin tossa on kulman takaa se, tiedätkö se Ritz? Se Joo. Mulla ei ikinä ole siitä mitään kuvaa, koska siinä on aina jotain edetystä sanoo. Mutta onko se kyltti jos päällä? Ei se ole päällä. Niin siitä oikein, se ei ikin päällä, kun mä menen tästä ohi. Sehän niinku hohtaa sinisen tossa. Niin joo. Niin. Tästä olisi muuten hyvä ottaa potretteja. Niin varmaan ois. Haluatko sä uuden kuva itselläsi? Mä voin ottaa se tässä. Ei tarvi. Ei tarvi. Haluatko joku teistä potretin tässä? Tässä on niin siisti valo. Haluatko joku potretin itsestään tässä? Tässä on niin siisti valo. Mä haluan testaa vaan tätä.
Tossa oli kyllä. Pitää tulla takas tähän. Joo. Tuo on kuin lauma ihmisiä, mutta kaikista potretteja tässä. Jep. Yksi rulla kokonaan tossa saman valon alla. Mun laittaa IGC-viestiä, Niin. että potretit 50 € yksi kuva tähän aikaan, tulkaa jonoon. Mut miten noit sun videot sitten, niissäkin on sitä nostalgiaa, tykkäät käyttää sun vanhoja pokkareita tai Joo. jotain handycameja ja Ja Sit- nyt mä aina metsästä joka paikassa. Kaikki on kirpputoreilta ja muualta. mikä niissä sit kiehtoo? Silleen, että sulle ei nyt sä et ole mikään tämmönen tekniikan niinku perässä vaan, et Ei niin, mun mielestä se on just kiehtovaa, niinku, sulla on joku laite, ja sä vaan niinku, katsot mitä sä voit saada sillä aikaiseksi. niin, Se on sama niinku, kun mä vertaan filmiä ja sit digitaalista niinku, kuvaamista. niin, Siinä tulee just se, että se on vähän niinku, no tietyt jutut, se on niinku rajallisuus. Vähän niinku, jos sulla on jotain, että sä maali, jos on jotain kaikki maailman värit. Se on niin paljon vaihtoehtoja, että sä et tiedä mitä oikeesti mistä aloitat. Sitten kun sanotaan vaan mustaa ja valkoista, niin se on niinku silleen helpompi. joo. Siinä on vähän semmoinen sama teema. Mut jotenkin tossa niinku päästään taas syvään päätyy tuolla tietyllä tavalla tää nykymaailma on tota. Niin. Mä puhun niinku useimmiten niinku sellaisesta Netflix-ilmiöstä, että niinku meillä on aika rajattomasti kaikkea Niin. niinku valittavana. Sitten loppujen lopuksi me ei halutakaan valittaa mitään. Sitten Niin. jotenkin niinku silleen... Sä 2 tuntia valitset leffaa. Niin. Ja sit sä oot silleen, että en mä jaksakaan katsoa Alkaa mitään. mennä kylmäksi. Niin, se on niinku... Nukkumatti tulee. Joo, niin sit se niinku jotenkin toistuu kaikissa meidän niinku näissä jutuissa. Niin ehkä niinku toi itteenikin kiehtoo just filmin kuvaamisessa se, että se on se 36 ruutua. Sit sulla on se filmi, mikä siellä on. Sit sulla on tää hetki. Sit sä kuvaat. Niin. Sit se niinku, jotenkin niinku, sit se prosessi, että sä viet se. Sä näet niinku se tosi paljon vaivaa niinku sen yhden ruudun niinku saamiseksi. Sä arvostat sitä paljon enemmän. Niin. Se on, niinku, se on vähän niinku, muistatko kun me käytiin aina lapsen videovuokraamoissa. Sitten valitset sieltä leffaa ja sä oot silleen, kun nyt sulla on 1000 leffaa, mistä valitset. Niin se on jotenkin, mulla on se sama fiilis siitä. Niin. Just sitä makua, niin Joo. Kyllä. Mut se on jotenkin hauska, koska maku niinku, kun sä menit sinne, niin se oli se top 10. Niin. Sitten sä otit yleensä se ykkösen, jos oot ollut nähnyt sen, se kakkosen, Niin. kolmosen. Ja sit sä katsoit vaikka se 5 kertaa putkeen, Joo. kun sä mietit, että sun pitää vielä se takas Mut se, mitä mä tykkäsin Makuneista oli se niinku Makunit ja Filmtownit aikoinaan. Niin siellä oli siis asiantuntijuutta. Niin. Tiedätkö, ne oli ne, ketkä oli siellä myymässä niitä, siis vuokraamassa niitä. Nehän Niin. niinku ties ne kaikki leffat. Ne oli kattonut moneen kertaan ne ja osas kertoa siitä ja osas neuvoa, minkälaista leffaa sä tulit hakemaan. Joo, mä halusin jotain, tiedätkö, ysäriä tai kasaria. Niin. Sitten ne osas neuvoa sulle heti, joo, tuo on niinku klassikko, oot sä nähnyt tätä. Ja... Niin. Nyt kun sä menet jotenkin Netflixiin, se on niinku selaat. Kukaan neuvo, paitsi ne ehdotukset, mutta se ei mitään ärkeä. Nykyään on kaikki vaan algoritmeja, mikä on vähän surullista. Tosta tulee hyvä silta kanssa seuraava juttu, mikä tuli mieleen, että mua inspiroi tosi paljon kaikki just niinku leffojen kannet. Ja, kun ennen sä kattelin niitä leffojen kansia siellä kaupassa vuokraamassa. Niin just ne niinku leffojen julisteet ja kannet ja sit kanssa kaikki levykannet ynnä muut. Mikä sua muuten inspiroi? Mikä mua inspiroi? Joo. Mua inspiroi kaikki kaunis. Jotenkin kaikki mikä on kaunista, mutta sitten mua inspiroi myös kaikki mikä on rumaa. Useimmiten niin se menee silleen käsi kädessä. Niin. Mulla ei silleen niinku, jotenkin niinku mua inspiroi niinku suomalainen melankolia. Mua inspiroi semmonen tietyllä tavalla niinku, ne arkiset asiat vähän samalla tavalla kuin sullakin. Mut mitä niinku periaatteessa arkisempi, niin sitä jotenkin kauniimpi se asia voi olla. Niin. Vähän niinku toi ratikka nyt tossa. Niin, Se menee tyhjällä kadulla. jep. Ja se mua inspiroi semmonen dystopian ja semmonen niinku
todellisuuden niin kuin välimaasto. Et mä näen niin kuin asioita, että jotenkin toikin pariskunta, ketä tuossa kävelee, näyttää siltä, että ne on aikamatkannut tähän näin yhtäkkiä tällaiseen moderniseen maailmaan. Ja sinne kävelee tyhjällä kadulla. Et ihan kuin toi ei ole totta. Sitten jotenkin niinku liminaalitilat on mulle sellaisia siistejä mestoja, että sä meet sinne niin, ja sit sä oot vähän silleen, että vitsi tää peli on rikki, että täällä ei ole ketään online. Vähän niinku, että hyppäät johonkin toiseen todellisuuteen hetkeksi. Onko sulla jotain niinku, onko sulla joku semmonen, mikä on niinku kuvausreissu tai tilanne tai joku semmonen, mikä on jäänyt niinku mieleen? Tuo on niin laaja kysymys, että menee aivot jumiin. No niin mieti hetki. Niin paljon siistejä kaikkea. Aa. Kun on niinku yksittäisiä tavallaan, että joskus jossain... Mä muistan, mä olin yhden juhannuksen silleen niinku koton, kun mä olin töissä ollut siinä päivänä, niinku juhannusaattona. Sitten mä olin koko juhannuksen koton. Sitten mä lähdin niinku Viikin pellolle keskellä yötä. Ja sitten se pelto oli ihan semmosessa sumus. Ja sitten mä olisin, että ei vitsi, että mä oon niinku täällä. Ja sitten oli joku kuusirppi taivaalla. Mulla on siitä yksi kuva itse asiassa, mitä niinku etsissä. Okei. Ja jos sä löydät, sä lähetän mulle, laitetaan tähän podcastiin. Tuleeko sulla ikinä sellaista fiilistä, että sä et löydä enää kuvattavaa? Oot sä kuvannut kaikki, mitä sä oot halunnut kuvaa? Ei oikeastaan. Siis, mun mielestä on niin paljon kuvattavaa vaan. Koska aina niinku... Voi kuvata samoja paikkoja, mutta kun sä vaihdat niinku just kelloaikaa ja valo vaihtuu, niin se on taas ihan eri paikka. Jotenkin. Ja sit se on jotenkin haastavampaa, kun alkaa miettiä sitä, että miten mä voin kuvata saman paikan eri tavalla. Niin se on ihan semmoinen... Välillä vaan tulee se ongelma, että kun ei ole aikaa kuvata, niin se on pahaa, kun vaikka tekis mieli koko ajan kuvaamassa vaan. Elikkä sä tekisit 24/7 niin kuin oikeesti? Okei. No pelkät sä, että sä kyllästyt siihen? Onko sulla mitään sellaista kelloa? Ei mua rajoiteta silleen, että mä en saa liikkua tietyyn. Tiedätkö, kun sä voit mennä mihin vaan kuvaamaan, niin se on silleen, että jos mun pitäisi ihan niinku vaikka sanotaan nyt ydinkeskustassa kävellä ympyrää, niin kyllä nyt loppuisi ne kuvausjutut tavallaan. Niin, kyllä. Mä tykkään just silleen, mennään vaan johonkin paikkaan, mikä inspiroi. Onko se ollut ikinä, että sä oot lähtenyt kuvaa ja sä oot saanut mitään kuvattavaa? No on niitäkin silleen, kun niinku ylimiettii tavallaan. Montaanko mä tänne muuta? Mennäänkö mun vai kävelläänkö me? Tulee tästä. Voidaan mennä mun puolesta. Kyllä. Mutta siihen, että oot sä lähtenyt kuvaa ja sit sä oot ollut niin silleen, että sä et saa mitään. Joo, jos mä oon silleen... Mitä silloin tapahtuu? Mut silloin se on eri tavalla, että mä mietin, että hei, tänään mä menen kuvaan. Sitten mä saan mitään aikaiseksi, kun mä niinku sovin se itteni kanssa. Sitten kun mä vaan niinku kameran kanssa, mä pidän kameraa mukana. Niin, että sulla on kamera koko ajan. Niin. Sitten tulee eri semmoinen mentaliteetti. Niin. Sitten kun mä ylimietin sitä, että hei, mä menen kuvaan huomenna kello 16, niin mä saan mitään aikaiseksi. Okei. Mut sit kun mä vaan menen kameran kanssa paikkoihin, niin se on eri. Mitä siinä ylimiettämisessä tapahtuu? Ei kun se on vaan semmoinen, että se on jotain huonoa onnea tavallaan. Se on vähän niin kuin, että sä jinksaat itsesi. Okei. Sä oot silleen... Se vähän niin kuin sopii silleen. Joo. Et silloin kun miettii, niin sitten ei saa mitään aikaiseksi. Sitten kun ei mieti, niin sitten niitä tilanteita tulee vastaan. Paitsi kyllä nykyään kun oppinut silleen vähän aikataulutta, niin mä just katson vaikka mihin aikaan on Blue Hour. Siis mä menen tiettyä aikaa tiettyyn paikkaan, minkä mä haluan saada filmillä. Niin kyllä se silloin onnistuu. Niin, kyllä. Mut sit sä niinku meet periaatteessa varta vasten sitä kuvaa. Niin, just silleen. Joo. Mut tietty paikka ja aika mielessä, kyllä se silloin menee. No onko sulla ikinä ollut sellaista hetkeä, että sulla olisi niinku siisti hetki, mutta sulla ei kameraa mukana? Voiko sellaista tapahtua? Joo, siis niitä on ollut ihan liikaa ja sen takia mulla on aina kamera. Silloin just varsinkin, kun
kuvasi digitaalisen, niin sit mä Ne. missasin kaiken. Mä en pitänyt kameraa mukaan. Nyt mulla on tyyli aina vaan. Ihan sama meneekö niinku kauppaan Okei. tai johonkin. Koska ei ikinä tiedä mitä sä niinku näet Ne. yhtäkkiä. Ja niinku mun lempparikuvatkin on tyyliin silleen just otettu jostain. Mä oon vaan lähtenyt käymään jossain ihan lähellä. Joo. Ja sit siinä on vanha joku, tiedätkö, vanha siisti auto parkissa jossain. Niin. Tyhjää kadulla, se ei vitsi. Ootko ikinä palannut niihin tilanteisiin, jos sulla on niinku, ei ollut kameraa? Joo, monta kertaa sille mennyt himaan, haen kameraa, sitten Okei. takas samaan paikkaan. Mut siinä tulee vähän semmonen mania päälle. Okei. Mut se on kyllä siistiä, kun innostuu jostain Niin. niin paljon, niin Niin. sitten on silleen ihan innoissaan menee tuolta. Joo. Mut se tilanne niinku tuntuu edelleen samalta, että vaikka se menee niinku vasta jälkikäteen backiin. Joo, kyllä se jos mä tiedän, että joku juttu on siellä samassa paikassa. Niin. Okei. Nice. Sitten Koska tulee semmonen tosi palkitseva fiilis. Että mulla on ollut silleen, että ei vitsi, tuo on niinku siistiä. Mä haluaisin ottaa tosta kuva. Niin. Mulla ei kameraa mukana. Sitten mä käyn hakee kameran tai sitten seuraava kerran, kun mulla on kameran mukana, mä menen sinne, niin sit se ei jotenkin enää tunnu. Se ei niinku silleen, mä otan sen kuvan, sitten mä näen sen kuvan, joo. Sitten mä oon silleen, että ei vitsi, tästä puuttuu se niinku löytämisen ilo. Semmonen, tiedätkö, Niin. niinku, että kyllä se on vähän. No sit joskus niitä juttuja ei enää oo siellä paikassa, mihin Niin. mennä takas, niin sit se on vähän. Mut sit tulee semmonen olo, että ainakin yritti. Niin. Sit ei voi silleen, niin ei tuu mitään FOMOa tai mitään. niin. Joskus on myös tullut silleen, että on nähnyt jonkun jutun ja sitten on miettinyt, että ei, en mä enää jaksa mennä. Joo. Sitten päivän päästä saat miettiä, että olisi pitänyt mennä sinne. Jep. Siellä oli. Mun pahinta on se, että sä et mene, sit joku 4 päivän päästä joku muu on käynnissä Niin. ja sit julkaisee kuvan Instagramiin. Niin. Ei vitsi, mä olisin ollut No, ottaa mut siinäkin on sit se niinku hyvä puoli, että joku ainakin on saanut sen talteen. Niin. Vaan silleen, Joo, kyllä mä oon niinku saanut kuulla välillä sellaistakin, että on ottanut joku kuva, sit on silleen tullut laittaa viestiä, että ei vitsi, tää on niin siisti kuva, että olisin toivonut, että mä olisin jotenkin tajunnut ottaa tämän saman kuvan. niin. Sit on silleen niinku, joo, no, Niin se on vähän. mutta se on niinku jotenkin siistiä, että niinku samat tilanteet, samat nurkat, samat kulmat Niin. resonoi ihmisissä. Niin jo. Ja sit jos että joku muu on ehtinyt ottaa ennen sua se, niin sit ehkä joo, siistiä se, että joku muukin on nähnyt sen tilanteen, että sä et ole niinku teet se ainut. Sekin on niinku tietyllä tavalla ihan makea. Sit kun sekin on myös mahtavaa, kun me kaikki nähdään samat paikat eri tavalla. Niin, kyllä. Mun se on kiehtovaa. Joo, se on se meidän tässä hetkessä Niin, se on se. photowalk, se on niin just se, se on parin tunnin sisällä. Mihinkä suuntaan? Pääseekö tuolta silleen? Käydään chigaa. Joo. Mä haluan saada vähän jotain stadionin valoja tohon. Joo. Ne näyttää niin makeat Oh, silleen. päästään tuolta saleen tuolta tonne ylös. Joo, sieltä pääsee läpi itse asiassa. Joo. Niin sit jotenkin siistiä nyt, kun jotenkin itse kun löysi katuvalokuvauksen ja kuvauksen ylipäätään, niin sit oli joskus julkaissut niinku kuvia omalle sille vanhalle tilille. Niin. Ja sit tuntuu, että se oli tosi irrallinen. Niin. Koska se ei tuntunut niinku siltä niinku luovalta minältä, Niin. joka haluaa niinku ilmaista itseään niinku jotenkin luovasti. Vaan sit se oli jotenkin niin henkilökohtainen se vanha tili. Sitten mä muutin sitä brändiä, että Niin. mä rupesin vaan postaa sinne jotain, tiedätkö, henkilökuvia. Ja sitten tuli semmonen luonnollinen siirtymä, että ei vitsi, tää oli tässä näin, mä avaan kanssa uuden tilin. Joo. Vähän sama prosessi kuin säkin. Joo, se on hyvin tärkeää, että saa silleen, koska Joo. sit sä saat sinne kaikki ne, ketkä oikeasti haluaa nähdä niitä Jep. kuvia. Mutta on sitten silleen- se oli jotenkin siistiä huomata, että hei hitto, että mä luulin jotenkin, että mä oon löytänyt jonkun uuden jutun, mutta ei tää ole mikään uusi juttu. Tätä on tehty niinku vuosia. Sitä kautta löysi jotenkin yhteisön ja Niin, sitä kautta on löytänyt oikeasti, niin kuin voi sanoa jo niin kuin ystäviksi. niin. Niin se on mun mielestä jotenkin tosi absurdia, että Mielestäni se hienoa. Se on- toksinen sosiaalinen media, Niin. mihin me ollaan totuttu, niin yhtäkkiä se avasikin niin tollasen Niin. erilaisen niin Mutta se on just kun se on silleen, jos se on vaan niinku oikeasti oma itsensä, niin sä löydät ne, ketkä on niinku kans oma itsensä. Silleen. Niin. Tässä on aikas. Saisikohan tosta linssi jotenkin.
Tuo on kyllä kiva seurata kun mestari työskentelee. Ja. Vielä kun sormet on vähän niinku... ei oo ihan superjäässä. Jep. Mut joo, tässä on myös sellainen paikka, mikä on niinku... mikä jotenkin toimii. Joo. Tässä on kyllä dystopiaa. Tässä on kyllä. Sitten mä oon kanssa nähnyt tän silleen, että kun on niinku aurinko on just laskenut ja taivas on silleen vähän vielä semmonen vaaleanpunainen. Niin. Sitten tää vihreä ja vaaleanpunainen ja sitten noi valot, mitkä on päällä tossa. Se on niin makean näköinen yhdistelmä. Mut se on just semmonen, että sun pitää tulla tiettyä aikaa tähän, että sä saat sen silleen. On retkituoli tohon noin ja odottelee. Niin. Onks tää auki tää ovi? Näyttäis olevan. Onko sulla ollut mitään sellaisia mental breakdown niin tämän valokuvauksen suhteen? No periaatteessa on just vastakohta, kun sä oot silleen valokuvassa niinku keino. Tiedätkö? Vaihdetaan puoli. Silleen olla silleen, että sulla ei tule mitään mental breakdown. Niin. Koska jos sä et pääse luomaan asioita, silloinhan sulla vasta tulee se Niin. niinku, Jos tulee semmoinen mania niinku, jos tulee tosi niinku mania ja maaninen semmoinen vaihe, että sä menet vaan koko ajan kuvaa. Niin ainakin itselle niinku tuli semmoinen yhdessä vaiheessa, että pakko ottaa pikku breikkeet. niin. No on se, jos esim. On mullakin silleen, että mä oon vaikka kuvannut joku koko päivän illan jossain. Sitten mä ajattelen, että jokainen kuva on just semmoinen, mitä mä oon miettinyt. Sit kun ne kuvat tulee, sit ne ei olekaan semmosia. Niin kyllä siinä tulee vähän semmoinen breakdown, mutta sit siitä jotenkin vaan... Kyllä se tuntuu hetken silleen pahalta, mutta sit on silleen, että ei vitsi. Että aina voi ottaa lisää kuvia. Ja on sit kans joskus semmosia, että ottanut jonkun oikeesti siisti tilanteen filmillä ja sit siinä on ollutkin joku tiedätkö, light leakki koko kuvan läpi. Niin. Ei enää mitään jäljellä. Niin. Itse, miten mä saan tuon saman tilanteen taas? Niin kuin... Sitten jotenkin kiitos Instagramia, kiitos kaikki ketkä haippaa ja seuraa trendejä, niin sit siitä kun tullut semmoinen trendi, niin. että siitä on tehty silleen, ne niinku Niin. liikistä on tehty semmoinen, että se on niinku uusi semmoinen juttu. Niin. Sitten jengi hakee niitä liikkejä ja sitten jengi kaikista siisteintä on nähdä, kun jengi editoi niitä niinku liikkejä niin kuvia. Tai siis silleen niinku sarkastisesti, mutta silleen, että pilaa ikään kuin hyvän kuvan jollain sellaisella liikillä, mikä pitäisi olla niinku sattumanvarainen. Mä muistan, mä olin kerran mun niinku kaveri auton kyydissä, mä ajettiin keskustan läpi. Ja sitten me edessä oli semmonen vanha jenkkirauta. Ja sitten mä sain siitä niinku otettua kuvan. Mitä mulla on jotain? Sinesti 400D. Joo. Sain siitä kuvan. Niinku ihan sikamakea. Siinä oli vielä niinku siinä auton lassit oli niinku vesipysärät vielä. Ne. Siitä läpi se auto. Ja sit mä otin se kuva. Ja siis mä en tiedä mikä muu tuli. Mä jotenkin himas vaan Teija taas mun vahingossa avasin mun kameraa takakannan. Ja sit se niinku palo se koko kuva. Oi! Ja sit kun mä sain sen takaisin, niin mä vaan sellainen pieni raita näkyy sitä autoa silleen. Voi ei! Se oli kyllä semmoinen, että se tuntui, koska mä mietin, ei vitsi, että mä en ikinä saa tota samaa tilannetta. Mutta tommosia juttuja kyllä Voi tuntuu. vitsi. Siinä tulee hetkeksi semmonen semi-mentaalinen olo. Joo. Mut sit kans siitä tulee semmonen nälkä, että pakko saada joskus uudestaan. Niinku. Joo. Se on vähän kaksipiippunen juttu. Sen takia pitää olla kans se digiversio joskus. Jep. Ei mene ohi kaikki tilanteet. En mä tiedä. Musta tuntuu, että sit, jos se tilanne menee ohi, niin sit se on sen tarkoitus. Tai silleen, Niin, sit se on sun mielessä. niin joo. No kyllä makeet noin. Tosta valosta tulee. Tulee tollaset. Onks kylmä? Vähän alkaa olemaan kyllä. Ei oo. Meikä rupee kyllä olemaan tässä silleen niinku kysymykset aika lailla siinä. Ja musta tuntuu, että me voitais lopettaa tää tähän näin. Joo.
parempi paikka lopettaa stadika. Niin jo. Siistit valot. Hei, kiitos sulle tästä podcastista. Tää oli tässä näin. paljon. Kiitos tästä hetkestä. Tervetuloa uudestaan. Kiitos paljon. Heti kun me saadaan tähän rahoitus, niin mun kutsun sut uudestaan. Ei. Mennään vetää kesäsetti. Tämä oli hauska kokemus. Joo. Oli Joo. kiva, että jaat munkaan näitä Joo. asioita. Ja toivottavasti tästä jotenkin jengi saa jotenkin motivaatiota ja innostusta Toivottavasti, joo. Ja kuvaamiseen siis ja Tämä on yhteisöllisyyteen. niin kuin mä sanoin, tämä on semmoinen aihe, mistä vasta niinku juttu vaan riittää tästä. Joo. Että tekee mieli vaan puhua kuvaamisesta. Kyllä. Niin. Tää oli kyllä siistiä. Kiitos paljon, kiitos.